Morjesta. Kävin postissa just hakemassa paketin. 3 puupalikkaa. Ei näytä kummosilta, mutta tarinahan on siinä, että nämä on kerätty, tai tämä oksa on kerätty Nürburgring Nordschleifen radanvarresta. Ja näistä on tarkoitus nyt tehdä muutama aika hieno vaihdekepinuppi. Tämä on vedetty nyt. Kiitos Jani Taavitsainen. Olikohan se lohja? Suurkiitokset avusta. Mulle ei olisi ollut resursseja mahiksi tällaiseen prosessiin. Tässä on tosiaan nyt vedetty niin sanottu stabilointi, eli tähän puuaineksen on alipainella vedetty epoksi sisään. Hiukan ruskeaksi värjätty epoksi tai vastaava. Mä en ihan tarkkaan itse tiedä, että mitä se aine on, mutta jotain sen tyyppistä. Siitä Jani onkin vähän hionusta jo. Näistä tulee aika makeet. Ja 3 nuppia saadaan tehtyä. 2 on jo valittu. Ne lähetetään nimeltä mainitsemattomille henkilöille. Siitä ehkä lisää myöhemmin. Mutta seuraavaksi olisi tarkoitus ruveta näitä sorvaamaan. Suurkiitokset Jani ja jatkossa lisää. Katsotaan mitä näistä syntyy. Morjesta.